Johat Jussi 5-0 ja 5 pinsaa jäljellä. Hienoa, hyvän näköistä. Sebastian Nybom, bronssimitali. Jussi 5-2. Hyvän näköistä. Hyvää kaardia. 4,5 miinusaa jäljellä. Ja sarjassa hopeaa The Silver Medalist Sten Mazeliev, SPG Estonia. Hyvä Jussi, 4 minuuttia, 3 pisteen johto. Ja tämä sanen voittaja, the gold medalist, Jarmo Petäjärvi, Oulun kamppailuklubi. Kertaan ainakin herralle raikuvat aplodit. Give applause to the medalists. Hyvä Petteri! Jussi, sait pisteet! Nyt tulee sieltä Anderhulmin kautta. Täällä on lantiomet. Hyvällä sinne lantiolle. Hyvän näköistä Petteri, sun peli! Ja vielä yksi palkinto, joko tähän väliin. One more medal summary. Miesten ruskea ja mustavyö sarja on 79,5 kiloa. Men brown and black belts under 79,5 kilograms. Sarjassa tänään bronssia saavat tämä bronze medalist Toni Toivonen, Riihimäen Herakles ja Jaakko Vilander, GB10 Helsinki. Hyvä Jussi! Hyvä Petteri! The Silver Medalist Jaakko Hulkkonen, Tampereen Jiu-Jitsu-koulu. Ja tänään sarjan voittaja, the gold medalist, Ville Heikkonen, OR Jiu-Jitsu Team. Hyvä Jussi, 2 pinsaa, 5 pistettä edellä. 2 minuuttia, 5 pistettä edellä. Kertaan näille mitallisteille vielä apua nyt. Jatamalla 2 ottelua päin. Hyvä Jussi, tarkkana vaan! RLC kuristuksella. Ja sarjan semifinaaleihin etenee Vitali. Hyvä Jussi, nätin näköistä, tarkkana vaan! 1,5 pinsaa, 5 pisteen johto! Tervetuloa pari, tätä meille 2. Tanli Ristola, VFC Warriors ja Victor Kneeling, Finn Fighters Gym. Ja tätä meillä 1 ottelua aloittelevat. Minuutti jäljellä. Aleksi Ruuskanen, MMA Vantaa. Hyvä Jussi! Minuuttia 5 pistettä! Alle 85,5 kiloa. Sieltä tulee kohti joku yritys, tarkkana vaan! 45 sekkaa! No niin. Yes, ja siitä päälle! Ei tuu! Ei tuu! Wow. Hyvä Jussi!
maaliin! 40 sekkaa, 5 pistettä edellä! Jokamilla 4 alkamassa ottelu. Teemu Jäntti, Kuopin Clarity Factory. Varo Suntti! Sulonen, Porin kamppailu, urheilukeskus. Mennä kaardiin vaan, ei tuu ohi. Sieltä tulee joku yritys ihan just tarkkana. 30 sekkaa. 30 sekkaa! 25. 25 sekkaa! Tarkkana! Se yrittää jotain ihan just. Tomo Mikko. Tarkasti vaan Jussi lappuun asti. 15 sekkaa Jussi! Kaveri yrittää nyt jotain. Niin on. Ei kukaan lähde suoraan huuliin. Hyvä Jussi, 10 sekkaa, tarkkana! 5 sekkaa, tarkkana! Minä siinä vaan. Siihen vaan, siihen vaan. Kurkusta vaan. Hyvä Jussi! Kolmas otamilla seisena ottelu on päättynyt. Ja sen voittaja finaaliin etenee Jussi Kivivuori Tampereen Jiu-Jitsu-kouluun. Hyvä Jussi!